Jos matkallasi kaipaat lepoa, missä lähellä on kaikki mukava. 2 minuuttia ja perillä, täällä odottaa Peti pehmeä. Aamulla kahvihöyryä, aurinko nousee ikkunasta. Mukava työ etänä ja pienet kokoukset kutsuvat. Kouvola Apartment, sinun kotisi matkalla. Täällä odottaa lämmin vuode ja kahvia. Täällä tunnet olosi kuin kotona. Tule, viihdy, jää yöksi, tervetuloa. Tykkimäki ja Reppovesi, perheille hauska päivä luvassa. Mielakassa on rinteet loistavat. Kaikki vuoden ajat täällä on upeat. Illalla kaupungin valot loistaa. Sisällä lämmin ja viihtyvä. Isossa pöydässä on lautapelejä. Ystävät nauravat, kaikki onnellisia. Kouvola Apartment, sinun kotisi matkalla. Ydinkeskustassa kaikki lähellä. Tule, viihdy, jää yöksi. Täällä tunnet olosi kuin kotona.